ollaan liikenteessä 50 vuotta ensi vuonna täyttävällä Scania 76. Ja vuosimalli on 66 ja tyyppimerkki on 76. Auto on ollut viljan ajossa ihan 2009 vuoteen saakka ja nyt sitten viettää tietysti ansaittuja eläkepäiviä. Vähän kankeaa tämä tietysti on, mutta tämä hyvin toimii. Scanialla on ajettu vain vajaa 500 000 kilometriä, että varsin vähän ajetusta kuorma-autosta on kysymys. Thank you.